Yökerron putsaamisesta tulee tosi hauskaa. Jaan kyllä intosi, mutta silti ennen keikkaa meidän pitää tehdä vähän tiedustelutöitä. Mitä sulla on mielessä? Mä asensin turvapaikkaan erikoisantennin auttamaan ekassa keikassa. Dimitrin satelliittisysteemiin murtautumisessa. Mä latasin tehtävän aloituskoordinaatit sun radiokiikariin. Mene siihen paikkaan, niin mä annan sulle tarkemmat ohjeet. Olen jo menossa. Sly, sun pitää hakkeroitua Dimitrin viestintäsysteemiin, jotta me päästään käsiksi tietokantaan. Miten mä sen muka teen? Ensin sun pitää päästä ton tornin huipulle. Sitten suuntaa satelliittilautanen turvapaikan antennin suuntaan. Haluat kiivetä? Hyppä ja tartu kiinni ympyränäppäimellä! Yritä kiivetä putkea pitkin! Selvä. Hyppään ja painan ympyränäppäitä. Hoituu. Mä oon heijastanut hologrammimerkkiä tärkeiden kohteiden tuntumaan! Kun lähestyt niitä, paina ympyränäppäintä käyttääksesi esinettä! Hyvä! Eka on kohdallaan! Latasin seuraavan jatkopisteen sun varasnaamioosi. Muista, näet seuraavan kohteen L3 näppäimellä. Okei, vielä yksi jäljellä. Aktivoi varasnaamioosi L3 näppäimellä löytääksesi vikan lautasen. Muista, katolta näkee aina parhaiten. Sly! Sä voit kävellessäsi painaa R1-näppäintä juostaksesi! Mutta varo! Sillä lähellä olevat vartijat kuulevat sen varmasti! Hyvin tehty, Sly! Mä lataan tietoja Dimitrin keskusyksiköstä! Jossa se hoituu? No, mihin me tästä jatketaan? Seuraava hommasi on murtautua yökerholle ja ottaa tiedustelukuvia Clockworkin pyrstösulista. Sisäänsä pääset hiipimällä maanalaisen viinikellarin kautta. Okei, mä lähden kellariin. Nähdä, pikkukamu. Noi rotat taitaa vartioida tietä tän viinikellarin läpi. Bentley mietti, että sä saatat tarvita apua niiden hoitamisessa. Kuulostaa hauskalta. Sä ja mä, selkä selkää vasten. Todellakin. Ala kynnessä. Varman tappi on edessä. Täydellistä! No niin, kamu. Ruvetaan töihin. Pelätkää Murrayta! Odota, Sly. Anna, kun mä lasken noita tankoja. No niin. Päästäksesi yli sun on tehtävä tuplahyppy. Hyppää X-näppäimellä. Paina sitä uudestaan ilmassa liittääksesi pidempään. Näyttää siltä, että sä jatkat tästä yksin. Tuttu homma. Kiitti avusta. Eipä kestä, kamu. Ohittaaksesi laaserin, sun pitää ryömiä pöydän ali. Ryömiäksesi, paina pöydän vieressä ympyränäppäintä. Näitä taskulamppuvartioita pitää varoa. Ryömi pöytien alla ja kierrä sen taakse. Mm.
Tää tuuletuskanava vie Dimitrin yökerholle. Paina ympyränäppäintä ryömiäksesi. Sammuttaaksesi keltaiset laaserit. Sun pitää hoitaa toi vartija. Toi hiipimisisku toimii vaan, jos sua ei ole nähty. Odot, jos joudut tappeluun rottien kanssa, hiipimisisku ei auta. Ahaa, toinen ilmastointiputki. Kulmasta pää... Napaa kymppi. Dimitrin operaation sydän. Mene ikkunoille ja ota pari tiedustelukuvaa. Näpäytä R3-näppäintä, eli klikkaa oikea analogisauva valitaksesi radiokiikarin. Vakoilukamera on jo valmiina. Sly, zoomaa oikealla analogisauvalla kuvauskohteisiin. Ota kuva R1-näppäimellä, kun olet sihdannut. Toi on kohteemme. Dimitri, ammattimainen kikolo ja väärentäjä. Tuo generaattori näyttäisi antavan sähköä turvajärjestelmille. Nerokasta! Dimitri käyttää Glockwerkin pyrstösulkia painolaattoina. Eikä ne koskaan kulu loppuun. Loputtomasti väärää rahaa. Eiköhän se riitä, Sly. Palaa takaisin turvapaikkaan, niin kehitetään suunnitelma. Dimitriltä. Se on komentanut vartijansa soittamaan laivan kelloa, kun rannikko on vapaa. Vapaa mihin? Siitä mä en oo varma. Soita kelloa ja seuraa sitä ilman, että se huomaa. Ehkä me saadaan selville, mitä se piilottelee. Tästä voisi olla hyötyä keikalla!
poistamaan tämän väärennyksen Mikillä. Sun pitää hiipiä Dimitrin toimistoon ja vaihtaa se aidon kanssa. Siistiä. Mekö voidaan siis kuunnella sillä sen keskusteluja? Kyllä vaan. Mä ajattelin, että olisi hyvä olla korva sisäpuolella. Mutta olen varovainen taulun kanssa. Pienikin vahinko voi pilata sen. Varoitus! Jos sä poistut alueelta, sä jätät keikan kesken! Mitään. Olen aina pitänyt haasteista. Hyvä, koska epäsuora reitti kulkee. Ylhäällä tuota ilmastointiputkia myöten. Jos sä onnistut saamaan alkuperäisen maalauksen mulle ehjänä, niin mä voin myydä se mun internetkontaktien kautta, ja me saadaan tonneittain rahaa. Nyt me tarvitaan korkeaa matikkaa, mutta Dimitrin holvin koodi lienee 231. Tiedä, miten mä noi laaserit ohitan? Sä voit rikkoa virtalähteen heittämällä sitä jollain. Tee tömistelyliike ympyränäppäimellä lähellä jääkonetta poimiaksesi jääpalan. Heitä jääpala kohti virtarasiaa painamalla neliönäppäintä. Paina ympyrää poimiaksesi jotain ja neliötä heittääksesi. Tajusitko? Yritän nostaa muut tavarat ilmaan! Tainutetut viholliset voi nostaa tömistelyliikkeellä! Heitä vartijaa jollain ja hyppää poimimaan hänet ympyränäppäimellä! Heitä rotat tuohon avoimeen vesiviemäriin ja tuki nuo putket! Ne joutuu kierrättämään veden vesitornin kautta! Idiootit! He pelaavat laskuumme!
Nämä virtarasiat on kytketty painokoneen alueelle. Mutta ensin sun pitää laittaa jakaja noihin kohden valoihin. Sori Bentley, tuulettimilla ei voi kävellä, ne pyörii liian lujaa. Niitä voi hidastaa tällä ohjauspaneelilla. Mutta sun pitää ensin kääntää monta taskua. Vartijat kantavat hauraita erikoisavaimia, jotka eivät kestä iskuja. Muista pölliä avaimet ennen kuin lyöt vartijat kanveesiin. Kiivi vartijan taakse ja tyhjennä sen taskut ympyränäppäimellä. Kaiva vaan! Joskus arvotavara on syvemmällä. Yksi, kaksi, selvä. Dimitri tässä tervehtii kaikkia työkerron samurain vieraita. Sä iskää pystypäin ja ylpäänä! Nyt hidasta tuulettimia ohjauspaneelilla! Tuulettimet taisivat pysähtyä! Käytä niitä noustaksesi kynttelikön päälle ja kiinnitä jatkokappale! Mä sammutan kohdevalojen kiväärin! Painokonehuoneen suojaukset on sammutettu! Cooper. Konstaapeli Niila. Toinen poliisinainen mun jäljillä. Hei, mä johdatin sut tänne. Se Claw Gang -lipsahdus oli siis vinkki. Miksi sä autat mua? En ole yhtä mustavalkoinen kuin Karmeliita. Mä tiedän, mitä harmia noista Clockwork-osista voi olla. Enkä halua, että ne joutuvat Claw Gangin kynsiin. Entä sitten? Tarvitaanko varkaan pidättämisen toinen varas? Jotain sellaista. Mutta jotta mä voisin luottaa suhun tässä jutussa, mun pitää tietää, että sä pysyt perässä. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti? Älä jää jälkeen. Sly! Juokse pitämällä R1 näppäintä pohjassa! Muuten et pysy konstaapeli Niilan vauhdissa! Thank you.
pärjäsit hyvin, Sly. Eiköhän me tulla toimeen. Hauska, että kelpaan. Minähän en voi tunkeutua Dimitrin yökerhoon ilman etsintälupaa, mutta mulla on sattumalta takaoven avain, jota sun kaltaisesi henkilö voi käyttää kuinka haluaa. Me totisesti tullaan juttuun keskenämme. Räjäytettävä lasermuuri. Pudota pommi kolmionäppäimellä ja lähde pois ennen kuin se räjähtää. Hei Bentley, miten sä pärjät siellä kentällä? Hyvin, hyvin. Ei hätää, kunhan mä oon pommittanut kaikki tuo diskopallon tukipilarit. Mä voin häipyä täältä. Miksi pudotat diskopallon? Tärähdys ravistaa yökerhon riikinkukkokyltin irti. Hei! Mä en nyt voi puhua! Täytyy pysyä liikkeessä! Pidä huolta! Asti. Ja sä olit oikeassa. Puolet riikinkukkokyltin pulteista lensi irti. Hei, Mary. Tuo hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä keikan aikana. Niitä on täällä kolme, ja mä haluan, että sä hoidat ne kaikki. Selvä. Tässä tarvitaan lihasmassaa. Murray, sä olet ainoa, joka pystyy tähän. Tömistele ottaaksesi tavarat ja heitä ne hälytystorviin. Onnea matkaan, tarvitset sitä. Tuntekaa vihani. Lähdetään tuolle vesitornille. Hyppää mun käsille. Mä heitän sut sinne. Sun pitää räjäyttää tie auki! Täytyy keskittyä. Mitä venttiilejä mä käännän, jotta paine saadaan ohjatuksi pois torilta? Säästääksesi veden virtausta, mun pitää painaa ympyränäppäintä! Onnistui!
toinen pitäisi saada pois? Se on poissa. Ne on jo lähettämässä huoltomiestä korjaamaan sitä. Ylli huomaamatta avaimet hänen huoltoautonsa. Suunnitelma. Painutaan huoltoautolle! Ajan! Mä tunnen vaihteiston! Täytyy päästä asemaan yökerhon riikinkukkokilven päälle vaihetta 3 varten. Mä olen asemissa. Hienoa. Me ollaan just matkalla. Sieppaa vetoharppuuna. Koukku kiinni. Vetäkää! Vai! Partiat huomas meidät! Suojaa autoa! Voima ja hitaus! Tosi syvällistä, Bentley. Okei, hyppää sisään! Tartu Clockworkin pyrstösulkiin ja häivytään! Vai niin, pesukarhu! Sä niinku täysin pilaat mun talon ja masenat mua! Jätä linnut ja mehiläiset rauhaa, veli! Kuuntele, Dimitri. Sulla ei ole aavistustakaan, mistä tässä on kyse. Sulta menee enemmän kuin talo. Hei, veli! Mä näin, että sä oot kova tyyppi. Sulla on makua, tyyliä, näkemystä, elämästä nautiskelija. Niin kuin mä! Kyllä kai me päästään yhteisymmärrykseen, vai mitä? Meillä synkkaiksi, jee! Kato! Näet sä nää rahat? Pidät sä rahasta? Ota niin paljon kuin haluat, mä voin... Ei kauppoja. Sut ja loput Clawgangista pitää pysäyttää. Clockwork ei koskaan enää saa nähdä päivänvaloa. Anna pyrstösulat mulle ja me voidaan... Mistä sulista sä puhut, veli? Eikö sulla oo visioita? Tikkaat sä mitä mä sanon? Luulet sä, että sulla on juisia? Älä oo pikkuvainen kuin isoista asioista. Luulet sä voivas heilauttaa mailaa? Me voitais loistaa yhdessä! Mulla ei oo aavistustakaan, mitä sä puhut. Ja pukusi on syvältä. Tanssitaan! Thank you.
väärennysoperaatio. Se on kaikki mennyttä. Mä teen sulle palveluksen. Minkälainen varas painaa rahaa? Se on kunniatonta. Senkin sekopää!